No niin, tervetuloa seuraamaan Korrelin uutta videota, ja tämä on siis video käsittelee Adventure Quest 3D:tä, ja tämä on bonusvideo 6. Eli te, jotka tiedätte, tai siis te jotka pääsette tänne, niin tiedätte, millainen tämä oikeastaan on, ja te tiedätte myös, että pääsettekö tänne vai ette. Eli jos te tiedätte sen, miten tänne pääsee, niin niin te tiedätte. No, mitä mä selittelen turhaan tätä. Kyllä ei ole niin tärkeää olla. Tää on tosiaankin pre-beta, ja sitten tänne pääsee, jos on ostanut sen jonkun Kickstarter-packin. Mä en muista, minkä hintainen se tarvii olla, että tänne pääsi. Mutta tosiaankin, jos te tänne tuutte, niin kannattaa tehdä ensimmäisenä tämän questin, tämän tyypin, anteeksi, meni väärään paikkaan. Tämän tyypin questin mä oon tehnyt se jo. Siitä saa 4000 EXP:tä ja sitten saa tämän B-lätin, mikä tässä on. Ja mä oon tosiaankin 3-levelinen, mä oon noin Green Card Shouting Questit kaikki tehny jo. Ja mä oon menossa tekemään sitten noita Green Card Northin Questeja. Kirjoitinkohan mä se oikein. Ja sitten muistuttaisin myös sitä, että tää tyhmä, kun tää jää tälleen, niin tää ei pysty zoomaamaan pois. Mä en ymmärrä, miksi se tekee tätä. Niin kannattaa julkars inistä hakea myös sitten helppoa jaksoa. Kannattaa hakea se Alpha Knight Armori, mikä mulla nyt on päällä. Ja niin. Kannattaa se hakea. En ymmärrä, mikä tää on. Sitten kun lehtiä. Jännää. Tuo kannattaa hakea sieltä. Sitten se. Sinne pääsee Join Julgars. Julgars in 2N. Ja minkäs levelisiä nää on? 2. Eli mun pitäisi pärjätä näille, koska mä tapoin noita isompi levelisiä kiertää. En mä ihan varma, minkä levelisiä noin. Mä tuun muuten kuolemaan. Todennäköisesti, koska mä pelleilen tässä. Joo, mä kuolin. Tai oikeastaan mä en pelleily, vaan mä en ja tappanut sitä vielä, koska mä en ollut, mun ei ollut tarkoitus tappaa sitä vielä. No tässä tosiaankin mä tulin kuolemaan, tai kuolinkin tosi monta kertaa jo. Ja syynä on se vaan, että oli liian vahvoja ne hirviöt mulle. Vielä täytyy tappaa. Mä aloitan yleensä, kun mä käytän tätä klassia, niin mä aloitan tällä, jonka jälkeen mä sitten otan tämän ja sitten vedän tällä. Ja sitten tällä, jos vielä tarvitsee. Mutta se riippuu ihan tilanteesta. Mutta tosiaan nämä on kyllä sen verran helppo, että näillä ei varmaan mitään merkitystä. Että nämä on mulle ehkä liiankin helppoa tällä hetkellä. Täytyy mahtaa tonne mennä tekemään. Mut mä en tiedä mitä tekee, mut mä haluan ainakin tappaa ne. Tää on hyvä, kun tästä, tai huono ehkä, huono, että tästä täytyy näitä painaa näitä tälleen koko ajan, että tää tekee jotain, ainakin omasta mielestäni. Ja, mut sitten se on kans huono, että kun sä et tiedä näitä nappuloita, kun näissä pystyy numeronappeja käyttämään kans, niin sä et tiedä, että mitä sun pitää niinku painaa, mitä numeroa. Mä en ymmärrä, mikä toi fläkki nyt on. Tässä lukee, let's get your acquainted with the list part of Green Card. I've hidden a flag on each of the type is frog. One frog, one on the sneeve, one flying. Aha. Elikkä se on kiva. Lopettakaa se, että hei, mulla on muutakin tekemistä kuin tommonen. Pelleille, hei oikeesti, please, hei vaan kuole, jos ette lopeta. Oliko niitä kaksi? Oli. Eli mun täytyy tappaa sniivilejä ja sitten noita lentäviä silmiä ja tollaista todennäköisesti, niin mä sen ymmärsin. Mutta sehän selviää sitten, kun mä saan tolta yhden semmosen. Onneksi nää kuolee aika helposti, kun mä oon tän yhden levelin zombi. Tässä saa ainakin leveliä ihan helposti tässä alussa. Ja jos ette tiennyt, niin
niille tiedoksi tällä hetkellä ainakin pystyy tällä tavalla saamaan nopeasti takaisin noi healthit ja manat, mutta siinä on se huono puoli, että ne ei se ei toimi kombatissa, niin kuin se toimi silloin aikaisemmin siinä alfa-versiossa ainakin niin kombatissa. Jaha, ei iskenyt mitään tällä hetkellä. Täytyy hakata tota, et saa vähän. Mä toivon, että mä tein oikein, tätä. Tein mä ihan turhaan tätä tein. No niin, kyllä mä ihan oikein tein. Nyt mä tarvin pallon. Pallo päältä. Mä toi seura, menee pois. Mä en ota mitään 2-2. Ei 2-1 ole, anteeksi. Mitä ei hele. Niin mä alkoi seuraamaan. Täällä ei EXP-tys ainakin. En tänne piiloon ja hakkaan täältä tänne. Otas tästä, minkä levelinen toi johto on 3 sama levelinen kuin minä, eli tästä täytyy vähän keskittyä. Toivottavasti meidän kuolee kauhean useasti. Tää on vähän ilkeä, kun joutuu odottamaan, että manat tulee takas. Mutta mä en odota, koska mä käytän kyllä tätä systeemiä, kun sitä voit käyttää tällä hetkellä. Pääsen vähän nopeammin eteenpäin. Ikävä homma. Testi se. Tuo voisi sanoa seuraavaksi. Ja tosta ton vedän. No, sit spämmin tätä. Manaa tulee kuitenkin varmaan loppumaan kohta. No, se tulee aika nopeasti. Onneksi. Nyt pitäisi löytää niitä sniivileitä jostain. No, tuolla näyttäisi olevan sniivileitä. Se kävi kimppuun jo. Hävyytä. Vai oliko ne 3 leveliä sinne lentävät silmät? Kai ne oli, en mä katsoa. Kyllä ne taisi olla. Ai, mä kuolen jos sitä lopeta. Ai. Nyt tarvii ottaa hieltä takaisin. Tosiaan tää ei siis toimi kombatin aikana toi taktiikka. Mutta kannattaa kombatin jälkeen käyttää sitä, koska sitä voi. Tää on kuitenkin priivetään vielä ja se kannattaa senkin takia käyttää, kun ei se nyt mitään, kyllä ei se ole pottaamista, se ei ole huijaamista varsinaisesti, koska se ei toimi kombatissa. Sillä vaan nopeutetaan tätä prosessia. Ja se on, tai no, joo. Mut se ei nyt niinku, kun sehän melkein varmaan kaikki, sen kaikki pystyy kuitenkin tekemään ja tää on kuitenkin testiä vielä tää. Voi ei, apu, onneksi sain tapettua, tuli questikin tehtyä sama. Varmaan seuraa mua vai? Huhhuh, lähti takas. Noin. Level up. Level 4. Kohtuvan level 5. Mulla on meinaa yksi levelisen ase tällä hetkellä käytössä, että mä sain tämän aseen droppina ja mä saan levelin päästä käytetty sitä. Jippii! Joo, tietysti 15. Tää on hyvä, kun tää automaattisesti muuten jota kuesta ja tollain niinku antaa niinku täällä automaattisesti ottaa questit, ettei tarvitse niin mennä tekemään. Toivottavasti se on tällä ei oikeassakin versiossa. Tai siinä lopullisessa versiossa sitten. Mä ainakin toivoisin sitä. Se olisi niin paljon ystävällisempää kuin pääsi. Siis kun muista sille ei ole sitä merkitystä. Koska tota, sä, kun tavallaan niin kuin Adventure Quest Worksissakin, sähän voit sen questin niin kuin sillä, että sä saat sen valmiiksi. Sä voit niin kuin suorittaa sen vaikka, no joo, okei. Okay. Niin sen tässä saatat siihen sen glitchin, että sä voit suorittaa sen muualla loppuun se questi. Okei, unohtakaa mitä sanoin. Mut joo, toivottavasti se on tällainen. Mä toivon myös, että nämä join-jutut pysyy, että ne ei lähde mihinkään. Mä vähän haluan juttua, että ne ei välttämättä pysy, tai ne saattaa muuttua. Ja jotenkin musta tuntuu, että nämä haluaa tappaa mua pelkästään. Vähän on sellainen tunne. Otanpa täydet healthit. Tai no, oikeastaan manat, no molemmat on tärkeitä. Missäs päin niitä on tuolla, että sulle on yksi. Tässä muuten ei saa sitten liikkua, kun sitä lataa, että se täytyy
mä edes ymmärrä, miksi mä käytän tätä, kun nämä on, niin on oikeastaan niin helppoja, että ne, tätä ei varmaan kannata kauheasti käyttää. Jos olisi vähän pahempia, niin sitten ehkä, mutta ei. En mä vitti käyttää tätä. Ja kuolee tällainen, kuolee suhtkot nopeasti ilman sitäkin, säästyy manaakin. Varsinkin täällä on näitä, ketkä auttaa mua. Mä en tiedä, onko näitä muualla näitä. Niin kuin tossa noita oli, mutta mä en edes huomannut niitä ollenkaan. Joi. Vielä 6. Nää, anteeksi, 7. Kuolen. Ai hemmet. Nää on ihan hienoja ne efektit tässä, täytyy myöntää kyllä. Ja se ehti kuolemaan jo. Ikävä homma sinänsä, kun olisi halunnut iskeä siihen, saada helpon tapo. Mutta en vissiin sitten saanut, kun se ehti jo kuolemaan. Oh, ja nyt vois varmaan käyttää tätä Glitchia. Vähän ehtinyt taas. Niin jos ette tiennyt vielä, niin tää on tosiaankin makea klassi, mikä mulla. Ja jos en mä kertonut sitä vielä, en mä sitä kerto. Tai jos kerroin, niin sit unohdin. Mut tosiaankin ability is nyt ready. Tää on harvi, kun tässä ei näe, että koska toi on valmis. Varsinaisesti toi ability. Tää on niinku mä en löytänyt sitä vielä. Ja leveli näkee tosiaankin tosta omaa levelinsä. Mulla meni aikaa etsiä, se mä joudun kysymään apua, kun mä en oikein tajunnut katsoa tota. Mä kyllä pystyin, osasin katsoa muitten tuolta, mutta sitten ei niinku tullut mieleen tota katsoa. Tässä pitää kai muuten koko ajan painella tätä nappulaa, että se iskee. No niin iskihän siellä, kun mä ajattelin, että se iskisi. Eikö se jaako... Jaa, katos vaan, kun se kuoli, niin ei ihme, että se iskeli. Kai mä nyt tän saa hengiltä vielä. Vai sit mulla on maha lopussa, en mä kyllä taida saada. Ai hemmet, hemmet. Mä halu kuolla. Tapa. Rip! Ei se nyt mennyt ihan silleen, kun mä ajattelin. Olin ehkä vähän liian uhmalas. Uhmasin vaaraa. Se on tehty se questi sitten siitä. Ei tule paljon EXP:tä, mutta mitä seuraavaksi pitää tehdä? Älä nyt tule tänne sieltä, mene pois. Ei helvetä, mä vihaanko noin seuraa. There is magic researcher named Edon near the bridge east. No, joku tyyppi, ketä pitää etsiä. En tiedä missä hän on, mutta täytyy tutkia paikkaa tätä. Tonne mä en mene tuolla se tuskin. Oliko se tyyppi, minkä mä näin? Toi, on se toi. Sulta saa questin valmiiksi. Find the Sneevil, Boxford. Sneevil is a gate of love, I'm not sure. I put a little fort under the one of the trees out of old crates. Tuolla varmaan se on laatikoita. Tuolla se onkin. Tässä seuraavaksi. Oho. Tuolla näyttäisi olevan jotain, mitä pitää laittaa. Laitetaan laatikoita, äläkä nyt tappa, kun mä teen kuestia, etteikö te näe, että mulla on homma tota kesken vähän. Apua, onneksi noi tappaa niitä. Joo, se on tehty.
Retrievers Notes, että mennä sen tyypin luo. Helppoa EXP:tä. Mut joo, ei sillä voi mitään, kaikilla on samanlainen tää. Toivottavasti nää EXP:tkin säästyy sitten. Eikö hetkinen, mitä se luki? Aha, täytyy tappaa sniivelejä siis. Anteeksi vai? Erehdyin. Tein omia johtopäätökseni ja tuosta questin nimestä. Tai tästä mitä pitää hankkia. En mä tajunnut sitä oikein. Miksi siinä on retrieve? Se voi tarkoittaa, että se haetaan tota... siltä... Edoniltakin. Mutta ilmeisesti ei. Jää kävelypä tuuri, kun mä sen heti. Tää on hyvä muuten kanssa, että tässä voi suorittaa tätä questin sitten paikallisessa tappelussa. Ja nyt tässä pitää palauttaa. Koskahan mä saan leveli? Eiku mä oon jo leveli 4. Eiku mä oon jo perhään. Mä unohdin. Jaa. Pitää tota 10 tappaa noita. Kaikista ärsyttävämpiä on ne questit, kun pitää tappaa jotain tiettyä määrää ja sitten saa randomisti droppeja. Se on vähän ärsyttävää, jos on pienilevelinen. Ainakin, ei hemmetti, onko se 4-levelisiä? Hetkone, kasvaako näiden levelit mun mukaan? Jos kasvaa, niin on ne kamala. No. Ei se mitään, apua, mene pois. Mä en oo sanonut näitä mitään droppeja vielä. Täällä paikassa. Free prepared. Totske! Oh my god. Attack. Hetkone. Kestävä tyyppi. Mulla on varusteet vähän huonot, niin vähän ostanut parempi varusteet. Mulla ei itse asiassa ollut oikein varaa kasta, enkä mä viittinyt, kun mä haluan säästää tätä. Mä oon kyllä ehkä säästänyt vähän väärässä paikassa. Voi ei, nyt musta tuli muhennosta. No niin, voi perhana. Mä vihaan tota, just ton takia mä en niinku tykkää tästä, että tässä niinku pääsee monta sun kimppuun. Se on se yksi tosi iso miinus tähän peliin. Jotta sit oikein korjataan, kun mä en niinku jaksais koko ajan niinku tota kattele, kun sieltä tulee joku toinen listio, mut pitäis sulla niinku super armorit jo valmiiksi tässä. Että vois pärjätä niinku. Joo. Mä nyt autan tota sen verran, tai no, autan. Otan itselleni sitä vähän helpotusta. Jos toi tappaa mun kanssa näitä, niin tästä tuli ihan helppo. Se odottaa selvästikin, että mä isken sitä eka. Isti sen sitten. Nois. Ei oo manaa vaan. Niinku iskis mä sen. Not enough mana. Toi vie aika paljon manaa. Burn! Hetkone. Apuu vaan. Pois täältä. Häivytään täältä. Boi. Jaa, hialti täyteen ja sitten takas. Taistelu kentälle. Boi. Mä en kyllä malta odottaa sitä Shadow Wolf Transformationia. Tai jos oikeesti sillä pääsee nopeammin tota liikkumaan. Ja se on ihan hemmetin hieno juttu. Tääkin on, tai mä ymmärsin siis niin, että pääsee nopeammin. Toivottavasti se pitää paikkansa sit kans. Apua, mahdollisimman kauas näistä muista. Sit mennään tänne, ettei... No hyvä, käy kimppuun tuolta. Eihän nää kuestitko mitenkään kaksisia ole. Verrattuna Adventure Quest Worldsin, mutta ainakin tässä niinku se on paljon hienompaa kuin se on niinku tällä tai se on paljon hienompi kuin tämmönen kolmiulotteinen, se ei ole niinku semmonen sivuuttain, että vaan niinku
juostaan sivuja sinne, ja tässä liikutaan vähän enemmän kuitenkin, tykkään siitäkin tässä. Joo. Hit trees to find the book. Jossakin näistä puista on jotain. Jossakin puissa on. Käymme myös noinkin, niin jos pitäisi olla joku. Jaha, siinä on. Deliver book to Edon. Täytyy viedä kirja. Ole hyvä. Tää kyllä ihan hieno, että se täytyy viedä tuohon viereen. Collect. Aha, nyt vähän kuulostaa siitä, että tää on randomi. Random droppi. Saatan olla väärässäkin. No, mut nää on niin helppoja. Pyydänkö levelin, on noin paljon aikaa vielä. Matkaa, ja mulla on tänne level 1 ase, eikö se ookin? Jep. Mahtais muuten kuolla ehkä nopeammin, jos olisi parempi ase. Mut en mä tiedä, kyllä mä nyt odotan tohon level 5 asti tällä ja käytän taas. Mä varmaan sen levelin saan kuitenkin aika pian. Jos tulisi sinne joku quest, josta saisi oikein paljon, ei XP, paljon tästä saa. Tästäkin saa ihan älyttömästi. Täytyy vaan olla kuolematta, mutta nyt mä otin ehkä liian suuren palasen, koska en ottanut healthia täyteen. Ja kuoleminen tässä on ihan normaali. Paljon mulla on tuo kertynyt rahaa jo 2000, mutta on ihan ok. Mä mieluummin säästän niitä. En saanut mitään siitä, mitä hemmetis. Ja niin varmasti siitä, että nää random droppeja, niin satunnaisesti tippuu. Oh yeah. Nää tuntuu jotenkin vähän pahemmilta nää frogit. Ei oo kainista droppi. Tästä syystä. No niin, siinä kävi kimppu. Ei oikeesti voi käydä tolleen. Mä vihaan tuommoista. Kun ne käy kimppuun tolleen. Mihin tää nyt oikein iski tolla niinku, ei helveti. Aika huonosti tippuu, tai no huonosti ja huonosti, mulla on huono asia, tässä menee vähän aikaa. Tää ottaa huomioon, että nää on kaksi levelisiä, niin ei pitäis kauhean isoja niinku asevaatimuksia olla. Täy level vaatimuksia tähänkään. Varmaan tää on tarkoitettu sitten tällä hitaaks vaan. Ei, emme tuo tule yksi taas. Nyt menee lähemmäs tätä, että toi pysyy kauempana. Häh, se tappu se on. Ja kääk! No, otan tästä fireballista. Saisin vähän nopeammin tapettua, ja tuohon tuli muutenkin tommonen yksi, niin otetaan tämä onasaili pakko ottaa. Saisinko nyt tästä yhden tapettua? En saanut. Sieltä tuli varmaan yhteisisku. Uskomatonta. On tämmönen. Huomaa, että täällä yksilövelisen aseella eikö pärjää neljälövelisen. No, aina iskeä tuohon. Ei. Et lähde mihinkään. Onneksi sain yhden lisää. Yritetään tää nyt noin parin tappamiseen nämä manat. Ja ehkä vähän. Joo. Hyvä, kun en tapaa yksin näitä. No. Ei iskenny mitään vai? Just! Se on tosta tommonen. Suojakseni. No niin, hyvä, hyvin. Oikeesti. Onko tää ihan pakko sulle? Käng, käng. Jos mä et saisi tonne hengintä, olisi ihan mahtava.
Sain, onneksi. Nyt mä lähden karkuun. Tänne pois. En tänne piiloon. Pitää saada tapettua. Ei oikeesti, että nyt käy mun kimppuuni sieltä takaa. Mulla on muutakin tekemistä. Voi tappaa teitä toisia. Mä haluan tappaa sitä tiettyä. Mä en edes oikeastaan huomannut tässä. Sä oot varmaan se, ketä käy kimppu aikaisemmin jo. Siitä sait. Ei ole ready. No onhan se nyt ready hemmetti. Näkyyhän selvästi, että se on ready. Ja varmaan se on ready taas sen jälkeen sitten, kun on niinku... Taiko tästä olla mitään hyvää tytöstä? Kyllä se puolittaa damaakin selvästi. Mut se nyt ei auttanutko. Kun mä kuolin. No hyvä, niin sitten nää pelit on sit hyviä, että Nessa kuolee niin monta kertaa kun haluaa, eikä tuu mitään penaltti. Muuta kuin että joudut juoksemaan takas paikkaan, missä nyt vihollisi. Tietysti se on pieni penaltti. Ja sitten toi 10 sekunnin odotusaika. Eipä siihen muita penaltteja tarvi olla, että, niin kun, että menettäisi jotain rahaa esimerkiksi. Se voisi olla ihan ok penaltti mun mielestäni. Se olisi varmaan... Se oikeastaan muista olisi ihan hyvä, että siitä voisi menettää rahaa. Se saattaisi enemmän pelaajia niin motivoida keskittymään siihen, että niin ei vaan... Niin kun, ettei vaan ajatella, no se nyt kuolee sen jotain ei. Katsotaan nyt. Aha, mihin mä iskin? Mitä hemmettiä koplini täällä tekee? En mä nyt sitä halua kuitenkaan tappaa. Mäkö sen kimppuun vahingossa kävinkin? Sain mä sen TXP. Mutta mun ei todellakaan ollut tarkoitus tappaa koplin. Oliko tossa sen imalteleva puu? Oli. Toivottavasti tää kuesti joku tehtää ärsyttävä tämmönen. Mä tappaa 100 kertaa. Ei nyt ehkä 100. Oho! Se sai jotain hienoa. Mä yleensä myyn tämmöset pois, kun mä en tiedä mitä niillä tekee. Ja myyn tuonkin, mä oon myynyt jotain tavaroita jo pois. Ei niistä paljon oo saanut, mut... Mutta sanotaan nyt näin, että... Rahaa sekin. Ei tässä kultaa nyt niin kauhean helposti kuitenkaan saa. Tai mä en tiedä. Apuu vaan. Ei ollut fiksua, olisin voinut säästää käyttää tongi ajan hyökkäämiseen. Tai no en mä nyt, mä olisin kuullut joka tapauksessa. Olisin joka tapauksessa kuollut, niin ei kai se niin merkitystä ole sitten. Iskenyt ohi sit. Noin tehoton isku. Koita nyt kuolla, herra jumala. Et sä varmaan dotkee sitä. Kai se sit dotkee. Koi, nyt se yksi tänne hei pikkuhiljaa. On seuraavaan tehtävään. Don't you understand? I want to move on. Kävi mun kimppuun, sieltä tuli toinen pelle. Toivottavasti. Oikeesti et sä nyt tuu tänne asti. No ei sentään tullu. Olisin kyllä alkanut ihmettelemään, jos se tänne asti tulee. Et eikä nyt, onneksi noilla on sentään se raja, että niinku, mihin asti ne tulee tai pääsee. Iskiäks toi edes mua? Kyllä se nyt tajus, että mä oon tässä. Mä oon vähän hidas herätys. No niin, tehty. Sitten tuli EXP:tä mukavasti. Collect. Easy EXP. Frost Emerald. Mä en yhtään tiedä mitä noin. Mutta todennäköisesti ne on jossain maassa. Tai no. Totta kai ne on. Tai testataan. Varmuuden vuoksi, että onks tässä ei. Jotain Frost Emeraldia. Tässä.
Se on yksi kans. Tästä ei saa. No, ne on jossain puskissa näyttävästi. Vähän nyt tuntuu siltä, että ne on jossain puskissa. Eli täytyy katsoa kaikki puskat läpi. Ei näy kimaletta, eli siinä ei ole. Jos ne nyt edes kaikki puskissa on. Se on vaikea sanoa. Tuleeks täällä seinä tulee? Virtuaaliseinä. Ei päässyt ylös. Sinne mahtaa nyt olla lisää noita. Forest Emeraldeja. Näissä ainakaan. Ei tää ollutko niin helppo kuin mä luulin, tai nopea. Bossi. Jonkin sortin bossi. Mä nyt vähän ihmettelen näitä emeraldeja, kun mä en niin voi löytänyt vielä. Kaksi. Mä oon monta puskaa käynyt läpi jo. Täällä on virtuaaliseinä todennäköisesti tai sitten vielä toiseen paikkaan. Todennäköisesti se on seinä vain. Täällä ei todellakaan oo mitään. En nyt tappele kans yli kun... Aika turhauttavaa oikeesti, tiesittekö sitä? No tossa on mä sokee. Kaikki tässä lähellä ja mä menin etsimään 100 kilometrin päähän. Eli ilmeisesti ne ilmestyy kai sitä mukaan sitten kun... Ja toi seurasi mua tänne ylös. Kylläpäs sä tykkäät musta. Mut menisitkö silti pois kun en mä tykkää susta? Koska sä satutat minua. Jaha. Mitä täytyy tehdä? Täytyy tappaa jotain vai? Sniivileitä täällä. Voi voi. Toivottavasti mä kuolen. Ja toivottavasti näitä ei tarvitse, että kyllä näitä varmaan täytyy tappaa enemmän. Mä tiesin, että täytyy varautua. Onneksi näitä sen tapetaan vain 4. Tai se 4 tarvita. Ei hemmetti, kun helpottuisi vähän. Aika paljon muuten, kun olisi level 5 jo. Mut ei. Saadaan tästä EXP:tä. Tästä questista se on kyllä aika huono EXP:tä. En mä nyt tiedä, onko se huono. Enpä tainnut ainoa, kyllä meni yhteys. Jaha, sinun onkin jappi. Moderaattori tai admin.
No, ei voi mitään. Noi varmaan käy, kun... ihan tässäkin olisi niin vielä, että... mä tonne kauas menisin, kun tässäkin on lähellä. Paitsi, että... niskee kyllä aika. Mä en halua kuolla vielä. Mutta nyt mä kuolen varmaan. Apua! Tää on tyhmä, miksi ei kukaan auta mua? En mä nyt yksin noille pärjää. En ole saanut yhtään vielä droppia. No niin, toi yksi sai sen tulemaan tänne. Perhana on perhana sen kanssa. Kai näin, mä tapaan nyt ihan oikeita hirviöitä. En kysy lukee Sneevils vielä kaikille lisäksi. Hemmetti, mitäs kohtuusta se parempi se. Ei nää tunnu kyllä nyt tiputtavan yhtään mitään. Onko tässä nyt tullut käynyt virhe pelintekijöille? Tällä levelillä paljon väliä, jos on huonot aseet. Mut kyllä mä vähän ihmettelen, että näitä droppaa näin huonosti meille. Tuntuu ihan niinku näin droppais mitä. Pyskyisi tähän se uusi. Respawnaas nyt siihen. No älä sitten se spawnaa, tapan sut. Kohta se respawnaa eikä mun kimppuun voi elämä kevät noitten kanssa. Menis nyt pois. En oo sano vielä yhtään. Ai nyt tie... oi, ei oikeesti, nyt onko teidän pakko tulla? Käng, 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 käng. No on ilmeisesti pakko tulla, enkä yhtään sano oikeesti. Siis, onks tää nyt kuesti nyt toimiva vai ei? Mä en oo sano niinku yhtään vielä noita. Ja toi niinku ei oikein nyt toi rewardi ei vastaa ihan. Nyt tätä. Ei nyt ihan vastaa tota... vaivaa. Minkä joutuu näkemään tähän. Mikäli tosiaankin. Mikäli sikäli. En tiedä, mutta toi ei nyt ainakaan tunnu osuvan mitenkään tohon. Onko näillä mitään kauppaa edes näillä tyypeillä? Ei, mä kuolin. Se oli semmonen kuolemankauppa sitten. A deal with the dead. Oikeesti he auttakaa nyt mua. Olkoon. Oh my god! Oh, ensimmäinen! Huhuhu, toivoa on vielä! En kai kauhean montaa tappanut vielä. Ehkä 10. Ja serious oli se ei nyt pitäis oikeesti niinku... ei, mitä se sai? Mä droppais jonkun. Anna sen siitä sitten. Tästä sitten toivottavasti ei huomannut mua. No huomashan se, mut... et tänne tulee. Hahaha, et päässyt tänne. Noop. Eikö uskaltanut? Vai... estikö pelintekijät? Syytä pelintekijöitä! They are controlling you. No, you have some limits. Heti kun... oli oikeesti niin läppä. Menin sen yhden tyypin kimppuun, siinä sillä oli ihan vähän HP ja tapoin sen, niin iskin siihen kerran ja sain sen dropi. Mut mä en nyt ymmärrä, miksi mä nytten saa. Tarviiks mun tappaa jonkun toisen kanssa tätä vai? Mä oon niinku tätä questia tehnyt aika kauan jo. Entä te ketkä tätä tuutte tekemään, niin varautukaa sitten.
Ellette osta parempia asioita, niin varautukaa melkoiseen tappomäärään. Tää on kyllä aika... Ehkä vähän liian pitkä. Eikö toi voisi tulla auttamaan mua? Siinä on suomalainen nimi. Tai no. Aika suomalainen. You are enemy. Mä en nyt oikein usko tähän questiin, että tää tulee ikinä tehtyä. Eikö hemmetti, johon mulla on kaksi, mä en huomannutkaan. Mä missä sen tuli toisin. Mä tuun kuolemaan nyt vai? Niin sentäs. No EXP:tä nyt ainakin on tullut. Ihan mukavasti jo. No mitä mä oikeastaan tässä valittelen, kun EXP:tä kuitenkin tulee. Ja se on kaikki niinku kotiin päin tavalla. Mutta tietysti questeista saa sitten parempaa EXP:tä aina. Mä ajattelin nää kaikki questit tehdä, kyllä. En nyt tämän videon aikana, mutta yleisesti niin mä ajattelin tehdä. Doom Forestin, miten sitten tämän jälkeen. Mä tuun nyt kuolemaan, tiesittekö sitä? Hei, saa tappaa! Hypitä sitten, että se kuolee. Mukkeli hienossa asennossa. Nice! Ei se tarvitsisi olla kuin kaksi. Olisi varmaan hieno olla joku modi. Vai mikä toi nyt oli? Hän ei itse asiassa oikeastaan ymmärrä. Millainen staffi toi on? Mä en tiedä. Mikä toi kieppi nyt oli? No et sä nyt varmaan tuu auttamaan tätä toista. Oh. Pois. Juoksen tänne asti. Oh my god. Se on yhdestä kiinni. Nyt mä voin olla helpottunut. Joo, hienoa. Tuu auttamaan vaan. Pieni apu olisi kyllä tarpeen. Jos vain viitsisit auttaa minua, katsos kun... Mä tarvitsen vähän... helppiä. Juu, tapetaan yhdessä vaan. Mä en tästä kyllä mitään tuu silti yhdessäkään. Nyt joutuu odottaa respawnia. Et sä nyt sinne! Tänne sieltä. Se on varmaan samassa questissä kuin minä vähän luulisin. Vähän nyt tuntuu siltä pikkuhiljaa. Mä muuten suutu, jos se saa tehty tätä enemmän. Vai sä nyt... Oot hei tyyppi seurannut tätä peliä sen verran, että... Onneksi mä en oo tappanut näitä yksin meinaa. Ei paljon jäljellä enää. Tarvitko yhden dropin? Aha, tuleeko nopeasti siihen? Joo, yhdestä kiinni, mutta... Oho, droppi. Otanpa sen. Se on rahaa. Ei toi tainnut tehdä ihan samaa questia kuitenkaan. Pitikö varmaan sitä ensimmäistä questia? Tai sitä, missä tapettiin ensimmäistä kertaa noita. Tai jotain vastaavaa. Uskomatonta, kuinka vaan mä oon tehnyt tätä yhtä questia. Eli Adventure Quest Worldsissa ei tarvinnut tälle. Näin paljon sen hakata.
Tai ei mun mielestä. Onks tää questi jonkun Daken tekemä? Öhöhö. En ihmettelis yhtään. Onks Daken mahdollisesti laittanut nää drop-rateet tähän questiin? En yhtään ihmettely vaikka olis. No niin, tulihan se paska tehtyä jakso. Anteeksi kirjoilla, mutta tää oli niin paska questi, tää oli ihan perisestä. Level up vihdoinkin. Voin käyttää tätä miekkaa, niin mulla on enemmän damage. Holy shit, pienet erot. En tätä paskaa tarvi enää mihinkään, on myös sen pois, että mä pystyn. Vähän kehittyneempi miekka. Onks se muuten erinäköinen edes? En ois kattonut, onks sen miekalle ero. Otas koko charakteri. Tää on seuraava. Mitä? Onks ne ihan tosissaan ton questin kanssa? On se ihan hyvä, että mä sain tämän miekan meinaa. Mä muuten hajoaisin varmaan. No. Tää on siellä hieno TXP. Tietysti tehdään vielä tää questi, sit vois oikeastaan lopettaa. No niin, mua. No ei tässä paljon auta, mut. Tää sit jonkin verran. Se nyt jonkin verran auttaa silti. Ja no, oikeastaan kyllä se aika paljon auttaa. Pitää vaan tätä... Pitää vaan tätä... Tappaa. Mut kyllä nyt varusteita pitää jossain vaiheessa ostaa, kun... Varusteet on vähän niinku... mennään tonne sitten. Hemmetti, tässä on odottava kuinka kauan. Ja mä nyt tonne viitti juosta. No ehtii spavenaamaan uudestaan sinä, jos kun mä menen tonne. Juuri tähän tapaan. Tuo saattais olla aika tehokas toi fireballsi. Eiks ollut fireball? Oli, katsotaan kuinka tehokas tää sitten. No ei katota, kun toi tuli kävi kimppuun saatana. Tän tuo ei tietysti pakko ottaa. Et iske muu. Oh, damn. No en mä vitti tehdä sitä questia tässä videon aikana loppuun, kun tässä menee niin kauan hemmetistä aikaa. Mutta tosiaankin, kannattaa tulla pelaamaan tätä, jos pystyy, että tää on ihan hyvä. Kiitos kun katsoitte ja korjaa kuittaa, moro.